Mä oon Teo ja me ollaan täällä Hempöölän eläintallilla. Mä oon 12-vuotias, käyn Huutjärven kouluun BMX:llä skuuttaan ja talvisin pelaan jääkiekkoa. Mä oon Saaga, mä oon 14-vuotias ja mä käyn ruotsinkielistä koulua Kotkassa. Mä harrastan ratsastusta täällä melkein 8 vuotta. Ja joo. Mä oon Valma. Mä oon harrastanut ratsastusta 7 vuotta ja harrastan ratsastuksen lisäksi yleisurheilua Kotkassa. Sitten jos haluaisi harrastaa jotain muuta vai pitääkö lähteä tosi pitkälle? No on tää Pyhtäällä just niinku, erilaisia urheilulajeja. Voi harrastaa esim. Sählyä. Et jos haluaisi esim. Jotain niinku enemmän musiikkia, niin sit joutuisi kyllä menee Kotkaan. Tää on aika hiljainen paikka, et ei täällä paljon oo mitään oo. Ahneita kavereita. Ahneita. Tule. Ahneet. Loppuu kohta tää pietupsoina. Mä tiedän, moi, mä oon Ainu, mä oon 14 ja mä käyn Huutjärven koululla tällä hetkellä. Harrastan tällä hetkellä, mulla on salibändi, mutta se on nyt tauolla. Pyöräilen aika paljon ja sit mä käyn tuolla partiossa. Mä käyn leireilemässä aika paljon ja mä kävin tuolla vaelluksella nyt kanssa. Joo, siinä se oli se eri vuoro. Moi, mä oon Seeri ja mä oon 12-vuotias ja käyn Huutjärven koulua. Vapaa-ajalla mä piirtelen ja käyn ulkona ja puhun kavereitten kanssa puhelua. Ja mä käyn myös taidekoulussa. Me ollaan täällä vanhan suurpyölin tilan pihalla. Nämä rakennukset, tai ne alkuperäiset, on rakennettu 1800-luvun lopulla ja sitten niitä on laajennettu myöhemmin. Ennen tämä tila on toiminut maitotilana ja tämä on ollut yksi Pyhtään suurimmista tiloista. Mutta nykyään täällä järjestää lapsille ja nuorille kursseja ja leirejä eläimiin ja hevosiin liittyen ja täällä on paljon muutakin toimintaa. Ihan siitä tai tästä. Mä menen tähän renkaan päälle istuus. Tai mä menen... Eikö mä menisin, jos olisit mennyt tuohon tuolille? Mä ajattelin, että isompana musta tulee kokki ja mä tavallaan teen 2 työtä. Eli mä maalaisin kotona ja sit mä olisin kokkina muualla jossain. No, ei mulla mitään niinku hirveät suunnitelmia. Katsotaan nyt mitä tulevaisuus tuo mukana. Ehkä menen jonnekin töihin tai iston työtä. Oon mä kyllä jossain töissä. Siihen voi luvautua. Tulevaisuudessa pitää muuttaa, jos haluaa päästä opiskelemaan. Ehkä. Varmasti. No varmaan kyllä. Mitä asiaa? No, oishan se kiva, jos täällä olisi niin enemmän näitä ramppeja, kun ei ole kuin koululla rampit. Ja lähimmät on Kotkassa. Mä toivoisin, että tänne Pyhtäälle tulisi sellainen tavallaan niinku kerho, jolla pystyy niinku hoitaa eläimiä täällä farmilla. Ja Se maa-uimala on ihan kiva Pyhtäällä. lisää harrastuspaikkoja. No niin, lisää harrastuspaikkoja tai paikkoja, missä voisi hoitaa eläimiä enemmän. Tulevaisuudessa mä haluaisin ehkä jossain vaiheessa elämää olla eläinlääkäri. Mulla ei pitempiä suunnitelmia ole, mutta lukioon ainakin pitäisi päästä. No, ei, toi oli huono. Se oli hyvä. En mä ole silleen miettinyt, missä mä haluaisin asua tulevaisuudessa, mutta kyllä mä niinku kuitenkin näkisin itteni asumassa Pyhtäällä niinku tulevaisuudessakin. Joo, mullakin on se, kun tää on sen verran hieno paikka, vaikka täällä ei ole paljon ihmisiä, joka tekee tästä myös sellaisen rauhallisen, kun mä kuitenkin tykkään olla niinku rauhassa, vähän niinku poissa muusta maailmasta, niin että kyllä mä täällä ainakin haluaisin asua joskus kaukotulevaisuudessa.
Moi, mä oon Vilma ja me ollaan täällä Pyhtäällä Motellin rannassa. Mä oon 15-vuotias ja mä menen syksyllä lukioon. Mä oon Maisa ja mä oon kans 15 ja mä menen kans syksyllä lukioon. Vapaa-ajalla mä käyn salilla ja tykkään leipoa. Vapaa-ajalla mä tykkään käydä salilla ja sit mä kans leivon ja leikin mun koiran kanssa. Pyhtäällä on hyvä uimaranta, mistä pääsee hyvin uimaan. Sieltä löytyy kaikkea aktiviteettia, saunaa ja minigolfia. Se on tosi hyvä. Ja sitten on pienemmille on just kaikki kiipeilytelineet koulun pihalla. Pyhtää on tosi hyvä pikkulapsiperheelle, mutta sit nuorille täällä ei oikeastaan ole mitään. Me ollaan täällä Pyhtään Pyhän Henrikin keskiaikaisessa kivikirkossa ja tää on rakennettu 1460-luvulla. Täällä järjestetään häitä, jumalanpalveluksia, ristiäisiä ja muita siunaustilaisuuksia. Ja tää sijaitsee Pyhtään kirkonkylällä. Lukio-opiskeluiden jälkeen mä aion muuttaa pääkaupunkiseudulle opiskelemaan vähän lisää. Ja sitten mä haluan kyllä muuttaa sen jälkeen takaisin jonnekin luonnon lähelle. Mä aion lukion jälkeen muuttaa kans suurempaan kaupunkiin ja sitten sen jälkeen varmaan haluaisin muuttaa ulkomaille, mutta saatan sitten jäädä jonne isompaan kaupunkiin Suomeen. Meidän terveiset Pyhtään kunnan päättäjille on, että tänne saataisiin enemmän tekemistä nuorille, jotain tapahtumia tai jotain muunlaista tekemistä ja ainakin se, että tämä Pyhtään luonto, mitä täällä vielä on jäljellä, niin saataisiin säilytettyä. Ja me toivotaan myös lisää bussiyhteyksiä Kotkaa kouluun meneville aamuisin ja sitten kans muutenkin iltaisin. Ja sitten joku hengailupaikka nuorille esimerkiksi iltaisin ja sitten kesäisin. Ja toivottaisiin myös Pyhtäälle joku ruokapaikka, esim. Ravintola, koska täällä on vaan aika paljon kahviloita. Ja sitten kans lisää roskiksi, jotta paikat pysyis puhtaana.